kirjoitettiin nyt? Alkusysäys oli varmaan, meistä reilu vuosi sitten oli Helsingin Sanomissa semmoinen pitkähkö juttu, onko tää päällä tällä? On. Ja siinä ihmeteltiin, että Suomessa on tämmöinen parikymmentä vuotta toiminut bändi, jonka musiikki ja kaikki tuolta ei ollut tyypeistä, ei kuulla tiedä mitään. Ja kustantaja oli huomannut tämän jutun. Ja sitten muisti, että hänen tuttavansa Sami Kuusala taitaa tulla tehdään jälkeen ja otti hänen yhteyttä, että pitäisi suunnittaa raportista kirjoittaa. Siitä se lähti eteenpäin. Sami tuntee meidät taas aika pitkältä ajalta ollaan. Ei ihan hirveän läheisiä kavereita, mutta kuitenkin tuttavia. Hän ei tosiaankaan ole Hampiksen paljon, vaan hän kuuntelee itse minimaalista teknoa. Tämä oli hyvä valinta kirjalla Hampiksen aina. Toinen asia siinä on myös se, että mietittiin sitä, että mikä tämän kirjan näkökulma on ja miten se haluaa. Meillä oli, ettei haluttu tehdä ihan semmoista perinteistä bändihistoriikkia, jossa vaan kritiikittömästi käydään biisejä läpi, vaan että siinä on tähän muuten ympärille. Ja se Sami meille esittelemä näkökulma tuosta kirjasta oli sellainen, että todettiin, että meillä on aikaisemmin kielletty, että meistä voisi kirjoittaa kirja. Me ollaan tyrmätty se ajatus aikaisemmin, koska idean esittäjällä ei ole ollut esittää mitään ideaa, millainen se kirja pitäisi olla. Ja tämä oli ensimmäinen varten otettava ajatus siitä, että hei, tämä kuulostaa siltä, että tämä kirja voisi kertoa meistä. Mites tämä kirja sitten liittyy Joensuun paikkoihin? No aika vahvasti tietenkin. Meikäläinenkin 21 vuotta täällä asusteli. Paljon viettää aikaa Kallioniemessä tuossa muutama kilometrin päässä. Ja mitäs kaikkea siellä on? Kilosairokissa on ollut muutama aloittaa. Mun kanssa niin tietenkin ne kaikki alkupuolen jutut sijoittuu selkeästi tänne kartan, koska täällä on tapahtunut. Täällä on aika bändi perustettu. Ja Ellon kirkon portailla tapahtui hänen kanssa ensimmäistä kertaa. Sekin tarvitsi kertoa. Itse asiassa saattaa olla, mutta viimeinen kerta, kun mä oon ollut kirkossa samaa. Tiedän, että he kauheasti ootan, että mä lopetan kyselemisen, niin he pääsee hakemaan sinne rauhtia, mutta luetteko te? Jos luette, niin mitä olette viimeksi lukenut? Mä oon nyt aivan koukuttunut äänikirjoihin ja nimenomaan ahmin niin elämäkertoja tällä hetkellä. Kuitenkin tuntuu, että tuollaisen perinteisen paperikirjan lukemiseen ei meinaa löytyy aikaa, mutta äänikirjat kuitenkin sujuvasti kävelyleikkiä tai automaattia. Tänään viimeksi keikkabussissa kuuntelin tämän oman kirjan loppuun, joka on äänikirjaversio, kun on vielä aikaisemmin kuunnellut. Mitähän mä oon viimeksi? Mikko Huustosen kirja oli valtavan hyvä, se oli siinä erityisesti äänikirjoja. Esa Niemisen kirja on nyt kuunnellut. Ja sitten kyllä tuossa kuuntelin täällä Pohjantäiden alla ensimmäisen osan äänikirjana. Antti Holman lukemana toinen osa puolivälissä. Mulla on ollut vähän dekkaripainotteista toisikkeella. Kaikki Max Seekin ja Jarkko Sipilät on tullut tässä kaadattua läpi. Ja nyt itse asiassa sain synttärilahjaksi, sain Barack Obaman eläinkin kerran. Se on aikamoinen tiiliskiu, mutta sen aiemmin lauttu tuossa seuraavaksi. Se on seuraava. Okei, en kiusaa teitä enää tämän enempää tässä.